tavalliset ihmiset tietävät melko vähän siitä, minkälaisia päätöksiä tuolla Euroopan unionissa tehdään. Euroopan unioni koetaan kaukaiseksi. Minun mielestä tässä on kaksi syytä. Ensinnäkin, että media käsittelee näitä asioita melko vähän. Ja toisekseen, nuo toimijat Europarlamentissa tuovat noita asioita melko vähän tavallisen kansan pariin. Minun mielestä näistä asioista pitäisi keskustella voimakkaammin ja avoimemmin ja kuunnella jokaisen suomalaisen mielipidettä myös näistä Europarlamentin asioista entistä herkemmällä korvalla. Koska tosiasiahan on se, että nuo päätökset siellä Euroopan unionissa vaikuttavat meidän jokaisen arkeen. Esimerkiksi eduskunnan päätöksenteosta tällä hetkellä yli puolet liittyy tavalla tai toisella Euroopan unioniin. Sen takia on tärkeää, että jokainen meistä on tietoinen, minkälaisia päätöksiä siellä tehdään.